Moi, minä olen Anastasia. Tällä hetkellä minä hoidan koiria. Eli he tulivat minun kotiin hoitoon silloin, kun heidän omistajat ovat pois. Tämä kuuluu eläintenhoidon alaan. Tässä työssä tarvitaan hyvä vuorovaikutustaitoja sekä eläinten kanssa että omistajien. Kyllä omistajien kanssa on helpompi keskustella sen takia, koska ihmiset voi sanoa tarpeesta ihan suullisesti ja voi kirjoittaa esimerkiksi, että ei unohtuisi. Mutta koirat eivät osaa puhua ja on tärkeää ymmärtää koirien käyttäytymistä ja reagoida niihin. Minun mielestä vahvuuteni ovat kärsivällisyys, empatia ja sitä, että minä ymmärrän koirien vartalon kielen. Minun mielestä minulla on tosi hyvät vuorovaikutustaidot tällä hetkellä, mutta kyllä minä olen tämmöinen henkilö, että mielestäni ei koskaan riitä. Se on mahdotonta olla täydellistä, mutta aina voi kehittää. Eli minä haluaisin kehittää myyntitaidot. Ehkä suullisesti ja kun ihminen on paikan päällä on helpompi minulle myy minun palveluita, mutta silloin kun olen somessa, tästä ehkä voisi vielä enemmän kehittää itse ja kehittää omat taidot. Ja tietysti koiraan liittyviä juttuja haluaisin oppia, että miten oppia koiria että he käyttäytyvät hyvin. No niin, kiitos teille huomiosta. Toivottavasti saitte selvää, mitä minä sanoin tässä. Ja mukavaa elämän jatkoa. Hei hei!